tässä esitettävänä lyhyesti on aikaa, mennään nopeasti nämä keskeiset muutokset, mitä eri alueilla on, tai sellaisia, mitkä täältä nyt nousee erityisen mainittavina alueina esille. Elinkeinoelämän osalta tilanne on siis tällainen suht harmaa. 14 aluetta kokee, että on parempi tilanne kuin vuosi sitten, ja ennallaan ollaan lähes puolessa, jos 67 seutukuntaa on. Heikompaa suuntaan ollaan menty kuitenkin 20 alueessa. Tässä on tämä koko maan kuva, eli punainen tarkoittaa sitä, että on menty heikompaan suuntaan. Siellä nousee esimerkiksi tuo Pohjois-Savo, Kaakkois-Suomi, Etelä-Savo. Tällaisen suurempina alueina kokonaisuuksia. Tässä on tarkoitus harrasta ennakointia, eli mennään puoli vuotta eteenpäin, katsotaan missä ollaan keväällä. Tämä on nyt se varsinainen juttu, millä haastetaan alueelliset asiantuntijat katsomaan tulevaisuuteen. No, siellä on yksi alue paljon heikompaa. 9 ollaan heikommalla. Valtaosassa ollaan nykytasolla. Ei luvata sen suurempaa parannusta tai edes heikennystä mihinkään. Vuoden päähän, niin kuin aina tässä. Tämä on kiva sinänsä. Suomalaiset aluekehittäjät ollaan optimisteja, niin tässä on aina tämä vuoden päähän, kun katsotaan, niin lienee ollut joka kerta ihan selkeästi positiivisemmat arviot kuin puolen vuoden päähän. Se on ihan hyvä, kyllä pitääkin olla tulevaisuuden uskoa. Miksi mä annan virojen seinille, jollei siihen ole konkreettisia perusteluja? Täällä on selkeästi erilaiset saldot kuin edellisissä alueissa tai noissa aikajänteillä. Ja täältä löytyy jo näitä. Kun skaalat on 2-2+, niin 2 aluetta. Ja nyt katsotaan tämä Äänekoski nousee ihan selkeästi esille täällä. Hyvin dokumentoituja, ministerin puheessa tuli esille jo, niin tämä biotuotetehdas, niin se heijastusvaikutuksineen kantaa koko keskistä Suomea. Toinen myös isojen investointien myötä, eli Raahessa tämä Fennovoiman ydinvoimala. Starttaaminen tässä jossain vaiheessa, niin siellä nyt rakennustöihin päästään sitten kuitenkin. No, että se nyt 2018 alkaisi ehkä varsinainen ydinvoimalan rakennus, mutta rakennustyöt, mutta nyt siellä on valmistelutyötä jo kuitenkin näin. Mutta ei tämä nyt ole ehkä ydinvoimala, että siellä on myös tämä entinen rautaruukki, nykyinen SSAP, niin isot modernisointi-investoinnit summaltaan noin 200 miljoonaa, niin tietenkin vahvistaa tulevaisuuden uskoa sinne. Näitä rakennemuutosasioita, kun on mittaroitu jonkin verran, niin Raahehan nousee siellä tällaisen yritystoiminnan keskittymisen kannalta yhtenä tällaisena, tai ehkä ainakin jossain vaiheessa oli keskittynein, niin siellä on tämä ison terästehtaan myötä. Sen merkitys alueen taloudelle on huikea. Ja jos se on nyt vahvistunut, niin antaa mennä näin siitä. Hyvä näin. Vaikka monipuolistammekin aluekehittäjät tätä elinkeinoelämää. Lyhyesti vielä Etelä-Suomesta, niin Helsingissäkin on taas käännytty vähän positiivisen puolelle. Pienempi Loviisan seutukunta mainittakoon.